Se on marraskuun paukkupakkaset väistyneet aina aurinkoisesta Kemistä ja se tarkoittaa sitä, että ei tunne tai peliä podcastin kauden 3. jakso pärähtää käyntiin. Painetaan rek-nappi pohjaan ja aletaan käymään Futsal-liigan maajoukkueiden ja onhan meillä totta kai myös aivan loistava vieras tänään jälleen kerran. Viime jakso Jakke Ihalaisen johdossa tai haastateltavana oli oikein suuri menestys. YouTube-kanavallakin aivan mahtavat seuraajaluvut, joten hyvät kuulijat, kun katsetta sitä YouTubesta, niin muistattehan tilata sitä meidän kanavaa ja totta kai tykätä videoa. Ja jälleen kerranhan me tehdään tämä yhteistyössä Lapin monipalvelun taloasema Korkiakoski Kemin kanssa ja Jorma Martinmäki Oyn kanssa. Ja Jorma Martinmäki Oyhän laajenikin tuossa ihan vähän aikaa sitten. Kolariin avattiin uusi savustamo, joten jos olet siellä suunnalla, niin käykääpä hakemassa samaa mainioita kalatuotteita sieltä Kolarista ja totta kai myös Ylläkseltä ja Jyväskylästä. Futsalin johtava analyytikko. Mynttilänkadun Käskoen. Tornion valmennustiimissä mukana olevat Toni TT Tammela. Mikä se on äijällä fiilis näin marraskuun aurinkoiseen, mutta kieltämättä vähän myös pimeneviin iltoihin. Hyvä fiilis tässä on aina ollut. Vähän on ollut flunssan kourissa pari viikkoa, vähän on ollut innoittavaa. Sen myötä tietenkin, mutta ihan muuten. Päivä kerrallaan eteenpäin ja joulu tuolta pikkuhiljaa lähestyy, niin sehän on aina kiva ottaa pehmeitä paketteja. Kyllä, ehdottomasti. Ja joulupukki lähtee kiertelemään jälleen sitten vähän myöhemmin vielä, mutta tietenkin tuossa pikkujoulut kyllä pukkaa päälle. Onko muuten pikkujouluja tulossa? No eiköhän ne joku siltä tuu. Taitaa olla muuten tulevana lauantaina, jos tässä tervehtyy, niin taitaa olla ensimmäistä. No niin, mahtavaa. Mukana myös tuottaja Miska. Mikäs on Miska-fiilinki näin marraskuun lopun? Oikein hyvät fiilikset. Ei mulla ole näihin ikinä mitään sanottavaa. Lyhyestä virsi kaunis, eikö se ole kaikista paras? Niin, hyvät on fiilikset. Kyllä. Maajoukkue on ollut, meillä oli viime jaksossa jo siihen, ja ennen kaikkea prassidopingiin otettiin kantaa. Nythän sieltä sitten tuli UEFalta päätös, että Georgian joukkue on käyttänyt tai semmoisia edustuskelvottomia prassipelaajia, jotenka Suomen tappio siellä Georgiassa 5-2 on muuttunut 5-0 ja tasapeli sitten koti-Suomessa on myös muuttunut 5-0. Ja Suomihan pamahti sieltä sitten saman tien lohkon kakkoseksi ja totta kai myös Armeniantahan lähti Portugalia vastaan pisteet. Mitäs ajatuksia tuo herättää? No hyviä ajatuksia mun mielestä herättää, että oikeushan tuossa kävi toteen. Että niin. Ja nythän tässä on Portugalia kumoo tuolla Portugalissa ja tässä on kaikki omissa käsissä suoraankin kisapaikka, mutta tämähän on ihan huikea chanssi Suomelle taas. No kyllä. Vaikka sitä tietenkin ajattelee asiaa sillä lailla, että pelikentällä kaikki pitäisi ratkaista, mutta kyllä myös ainakin itse on se oikeudenmukaisuuden niin kuin vahva, tai mulla ainakin on se oikeudenmukaisuus taju sen verran, että mä haluan, että rehellisin konstein pitää asiat kuitenkin hoitaa, ja tässä on selkeästi sitä vilippiä käytetty, niin aivan oikea ratkaisu, ja ehkäpä se nyt tuosta pikkusen sitten niin kuin myös tajuaa nuo. Ennen kaikkea tuo ongelmahan noissa vanhoissa Itäblokin maissa on, tai sieltä näitä Georgia Armenia nyt etunenässä. Niin sehän tosiaan tarkoittaa sitä, että Suomi ottaa Portugalista, mikä on tietenkin maailman helpoin homma, maailmanmestari ja kaksinkertainen Euroopan mestari, niin sehän on helppo, varsinkin Portugalissa ne pisteet sieltä ottaa, mutta kaikki on mahdollista futsalissa, se on kuitenkin yksi peli. Tietenkin pitää voittaa myös Armenia, niin sittenhän se paikka olisi niin selvä.
Mutta että hyvät mahdollisuudet on kuitenkin päässä siihen jatkokarsintaan, joka sitten, oliko siellä 4 parasta kakkosta pääsee niihin jatkokarsintoihin, niin kaikkihan niin siinä mielessä omissa käsissä nyt, ja se on mahtavaa. Joo, toivotaan parasta, että saadaan taas uutta boostia tähän futsaliin. Maajoukkuehan se näyttää aina sen tie sitten, että mitä kohti mennään. Kyllä ehdottomasti. Ja sitten, siinä joulua ennen, se oli 15. joulukuuta on siellä Portugalissa se peli, ja 20. päivä taisi olla sitten kotipeli Armenia vastaan, että siinä just ennen joulua, niin tiedä minkälainen joululahja sieltä sitten on tulolla. Että mahtava homma. Nythän on sitten myös tyttöjen U19 maajoukkue pelannut ensimmäiset maaottelut Portugalia vastaan hekin. Ensin 2-2 tasapeli. Se oli Katariina Marttila teki ensimmäisen U19 historian ensimmäisen maalin. 2-1 tappio oli. Siinäkin oli tiukka pelihän se oli. Ja nyt oli sitten se toinen peli 2-2. Päättyi, oliko se eilen kun tätä nauhoitetaan, niin eilen oli se peli. Ja on aivan hienoa, että niillä on, tytöillekin on myös tuo maajoukkuepolku tullut tuohon, että ei pelkästään suoraan naisiin mennä, vaan päässään jo sitten tyttöjen. Hieno juttu kyllä. On, ja se antaa taas sitä lisäpustia tuolla nuorempiakin tyttöjä sitten pelata, että on se tie sitten, että ei ole ainoastaan se, että siellä on tullut näitä 19-vuotiaiden maajoukkueita, mutta se on ihan huikea juttu pelaajille. Todellakin. Tiu Lehtonen pärätti pari pyrsää sieltä futsal-maajoukkueen, ainakin Facebookissa se oli, ja Instassa näkyy olevan ne haastattelutkin siellä, ja sitten tuon Marttilankin haastattelu oli siinä myöskin, niin käykää kuuntelemaan tyttöjen mietteitä. Onko Lehtosesta, tuleeko ne sitten tulevat Juntikka tai Hannula? Niin. Kyllä yleensä suuntaan antavia tahtoo olla. Että kyllä. Hajakkaat näkyy jo tuossa vaiheessa kyllä. Tänäänhän me myös sitten paneudutaan nuorten maajoukkueen matkaan EM-kisoihin. Tulee mahtava vieras maajoukkueen kapteeni Mikko Mämmilä vieraaksi. Aivan huikeeta saada vähän. Meillä on ollut aina Kasper Kangasta nyt ei voi varsinaisesti mitenkään vielä vanhaksi sanoa, mutta jo kokenut pelimies kuitenkin. Meillä on ollut aika monet, Keke ja nyt Ihalainen oli viimeksi, niin kiva ottaa vähän nuorempaakin näkökulmaa tähän futsaliin, sitäkin kautta. Joo, on just, että uutta verta tähänkin, että saadaan vähän kuulla sieltä kisoista ja junnumaajoukkuistakin vähän sitä faktaa. Mämmi on helkkari fiksu pelikentällä ja fiksu kentän ulkopuolella. Ja en kyllä yllättynyt yhtä, että oli kapteeni. No kyllä, joo. Vaikka sinänsä vähän harmillisia siellä tietenkin loukkaantumisia ja muuta ollut tuossa, mutta on kyllä lahjakas nuori mies, ja pelikentällä tietenkin ennen kaikkea. Niin kiva päässä vähän semmoistakin keskustelua, ja päässähän siinä sitten vähän spekuloimaan myös Tornionkin kautta. Siinäkin on ollut, sinä sen pohjimmiltaan paremmin tiedät, mutta et sä kaikkia kerro, niin kysytään myös Mämmiltä se näkökanta, mitä Tornion kaueessa on tapahtunut, kuitenkin valmentaja vaihdosta ja jne, niin ihan, ja tietenkin äijä tullut mukaan sinne valmennukseen, niin mielenkiinnolla ootan, että pääsen kysymään myös muidenkin näkökulmia. Itellä ei vielä palli kuitenkaan heilunut, että. Niin. No se tarkoittaa sitä, että on tehty hyvää työtä, se ei aina muuta. Niin, mennäpä sitten, kun maajoukkue on käyty läpi, niin tuonne vähän liigan puolelle. Aletaan olleen kohta puolessa välissä, siellä on 8-9 peliä on joukkue pelannut, näköjään Kädy on pelannut 7 ja GFT 7 peliä. Mutta kohta se puoliväli sieltä häämöttää. Pakko nostaa esille Mika Mendolin. Meni TPK, vähän harmittaa, kun en silloin viime jaksossa muistanut sitä sanoa. Mendon kanssa
aina välillä soitellaan ja on sillä vaan semmoinen aikamoinen kultainen käsi. Kyllä se on saanut, meni sinne TPK on sillä lailla, että se on niinku coachien coach. Eli jos ei Ikoselle vähän niinku coachaamaan sinne, mutta nyt on näkynyt myös peleissä aika paljon mukana, kun kuitenkin Espoossa tai siellä pääkaupunkiseudulla asustelee, niin Turkuun, mutta se on aika paljon ollut kyllä siellä myös vaihtopenkin puolella. Että, On joo, kaapelista. niin, on kyllä tehnyt niinku, TPK on mun mielestä ehkä tähän mennessä niinku jopa semmoinen, no ennakkoarvioihin nähden, niin mun mielestä pelannut hienoa futsaalia. Siellä on Forsströmit, molemmat on maalinteossa onnistunut ja Atte Ekholmi on pelannut hyvin, mutta että siellä niin kuin alettu tekemään, niin kuin, nyt tulosta on tullut. 13 pistettä sarja 6 tällä hetkellä ennen viikonlopun pelejä. Mitä ajatuksia herättää TPK? No nyt ne on Ja sanonut, Mendolin. No tossa se Mendolini sanoikin sen, että se on hyvä coachi. Oh. Hyvä coachi ja se tulos varmaan sillä sitten yksi osa-asu on sekin, että sitten siellä on alkanut nuo niin sanotut kokeneemmat Forsströmit ja nuo on alkanut tekemään oikeasti niitä maaleja, niin kuin nytkin nähtiin, oli vaikea peli TPKlla Keftiä vastaan, oliko tiistaina, niin Forsströmin minkä maalin pivottina teki, tommosia on maalintekijät, ne ratkaisee noita pelejä. Huikea maali, ja ne on näitä päävastustajia just ollut TPKllekin GFT. Sitten on kädyin lasken kanssa tällä hetkellä vielä, kun sillä on niin paljon loukkaantumissummaa. Huikea voitto Niin oli, se oli kyllä. tuolta S-areenalta. Ja sitten ne on pystynyt voittamaan näitä tämmöisiä pelejä, mitä ne ei ole muina kausina pystynyt voittamaan. Ja nämä mun mielestä johtuu just siitä asiasta, että nämä Forsströmit ja kumppanit on oikeasti alkanut ottaa sitä muitakin reppuselejä, että ne tekee niitä maaleja niistä paikoista. Ja en mä laske tuotakaan Forsströmin maalia niin maalipaikaksi, minkä se teki 1-2 Espoossa tiistaina. Se oli niin pelimiehen maali oikeasti. Kyllä, aivan ehdottomasti. Joo. Kyllä täytyy kyllä antaa ropsit sinne Turkuun, että ihan huipputyötä nyt ja mallia kun jatkaa, niin itse asiassa niillä on pisteitä enemmän jo vissiin kuin viime vuonna. Katsotaanpa äkkiseltä tuo viime vuoden. Meilläkin oli tosi tiukka vääntö sillä Samppalin, niin sanottu lopussa sitten ei riittänyt ja sitten tuli tyhjiä muutamia maaleja. Joo, se on kyllä niin kuin. Ei ole mikään mulla on paras paikka pelata se Samppalinna muuta. Niinkö? Millä lailla miten se? Se kenttä on vähän semmoinen, että jännä, että ei Turusta niin parempaa löydy sinne. No oisan siellä niin kuin varmaan yksi Suomen parhaita tommosia areenoita olemassaan mutta taitaa olla rahakysymyskin vähän, että ei varmaan ihan, siellähän oli maaottelukin, tai tuo karsintapeli oli Turussa, niin kyllähän sieltä löytyy, onhan se nyt urheilukaupunki, mutta kyllä mä luulen, että siinä varmaan myös taloudelliset asiat vaikuttaa. 17 pistettä oli TPKlla viime kaudella, siis 22 peliin 9 sija, niin jos niin ajatellaan tätä, ollaan aika hyvin niin kuin tehty jo parannusta. Mun mielestä ne tuli vielä ne suuri osa niistä pisteitä ihan loppukauesta. Toki se varmaan vähän kertoo siitä otteluohjelmastakin, mutta että TPKlla on hyvä veto päällä. Ei muuta kuin tsemppiä vaan sinne ja sitten iloisesti on, no Sovoa käytiin kyllä viime viikonloppuna läpi, niin ei siihen isommin, mutta Sovoakin on mun mielestä ollut huomattavasti, niin kuin vaikka sieltä on starpat lähtenyt pois, niin Merkin bussikin on pistepörssissä 10 siellä, että on niin tehnyt isoja maaleja, teki Kemiä vastaakin hienon maali, se eka maali, mikä viime viikonloppuna oli, että eikä vaikka tuossa viikonloppuna, on kyllä, Sovokin pelaa hyvää peli. Ja Vehu on toinen, minkä mä silti otti siis niin kuin teitä vein, voinko nyt sanoa, pässiä narussa, te oikein päässyt välillä omalta puolelta edes ylös. Että Vehula on siellä, kun ne
on saanut nyt vähän rytmiä, niin ei tule olemaan niinku semmoinen perinteinen nousijajoukkue. Ei missään nimessä. Mä veikkaan, että se ei edes tiputtanut. Joo. Nyt näyttää siltä. Ja katsoin tuossa muutaman pelin jälkeen jo Laukaavasta, että ja nyt kun ne on päässyt tuohon rytmiin mukaan, niin ne oikeastikin ei ole tosiaankaan mitään huonoja. Että niillä on hyvä pöhinä päällä, niillä on hyvä henki päällä. Ja niillä on kaksinkamppailu vahva joukkue. Ne on yllättävän, kun päässään, ne ei ehkä liikkeellä niin kovaa, mutta kun pääsee tuohon iho alle ja ottaa kylkeen vasta, niin on tosi vahva. Varsinkin sillä kotikentällä tuolla kauppisentterissä, niin tulee olleen kyllä kova joukkue. Siellä on ne 3, ja niillä on aika, se Kerone teki teitä vastaan, montako 4 maalia vissiin? 3 ainakin, vai 4? Oliko jopa 5? Saattaa olla 4 tai 5. Niin se, ja sitten Kaivola ja. Sitten siellä on Eeli Tuominen ja. No niin, Eeli Tuominenkin muuten tosiaan mennyt. Se on, mähän sanoin viime vuonna, muistaakseni oli Torniossa, että hirveä pyssy, että varmaanko tuossa pääsee. Pelasi sitä futista nyt, että sehän tuli vastaan, ei ole vastaan mennyt sinne. Vaikka Ville Koskela lähti käddyyn, mutta mä veikkaan, että taitaa olla vaan ihan tyytyväinen. Ei ollut ihan niin kuin, kädyssä se on ollut huomattavasti parempi kuin mitä se oli niin siellä Vehussa. Että varmaan molemmille ihan hyvä ratkaisu. Mutta joo, ne on niinku semmoiset, mikä mulla nyt niinku, tietenkin Akaa jatkaa jylläämistä, ei vielä yhtään tappiotakaan, että yksi taisi peli mennyt jatkoajalle Vieskaa vastaan ja sekin voittomaali kilpailusoksen meni sitten niin. Että kärki ei ole niinku sinänsä yllätä mitenkään. Joo, ei mitenkään. Mutta kiva nähdä nuo nyt ensimmäisenä nostona, että miten sitten jos otetaan vähän pelaajia, niin siellä onkin sitten mielenkiintoisia, todella paljon mielenkiintoisia. Ensimmäisenä pakko nostaa Erik Sylla. Ihan huikeata kautta pelaa. Kantaa nyt kädyä reppuselänsä ihan tosissaan, että Niin. tosi isokokoinen nuori maalintekijä, että pystyy niissä pivot-pelaamisella vielä, kun saa tuosta kokemusta ja vähän sitä pivot-pelaamista auki, niin tulee oikeasti olemaan vuosien mittaan niin ihan pommin maalikuningas, jos täällä pysyy Suomessa. No kyllä, joo, sillä on, jos se nyt ihan äkkiä, kun mä saan tuosta tuon pistepörssi auki, niin YKK, ne 8. pistepörssiä, 12 maalia. Ja sitten kun miettii, että tuossa on niitä ruokkijoita ollut Kytölät on puuttunut molemmat monen peliin. Se on joutunut oikeastaan vähän itsekin kaivelemaan niitä maalia sieltä. Hienoja on tehnytkin. Kyllä, ehdottomasti iso steppi viime vuodesta, mitä on ottanut. Niin kuin nuoren miehen pitääkin ottaa. Se on ihan selvä asia. Mahtavaa ollut katsoa kuitenkin. Kemissäkin teitä vastaan ja niin kuin Torniossa kun pelattiin, niin, tai pelasivat, niin oli kyllä hyvä. Oli mun mielestä niin kuin ihan paras pelaaja. Ja onkin valittu aika monessa pelissä paras. Tietenkin Eetu Kaikkola on sitten toinen, mikä on pistänyt silmiä. On vieläkin, vaikka on jo monta kertaa sanottukin, niin ihan. Joo, ja kyllä sitten niin kuukauden pelaajaksikin valittu tuo Aleksi Kylmälä. Niin, no se oli 3. Kyllä jaksaa tehdä kovaa duunia ja saa sitä palkintoakin sitten. Tekee aika hyvällä prosentilla nykyään jo maalejakin tossa. Kyllä, pistepörssin kädessä yhdessä Henrik Gutierrezin kanssa. Katsottiin sitä Riemu Vieska-peliä, niin kyllä, ja itsekin sä sanoit silloin, kun teilläkin oli niitä vastaan, niin kyllä se aika Vieskan peli, niin kyllä se todella paljon Gutierrezin kautta liikkuu se. Mutta Kylmälä ihan kliinisenä. Se eka maalikin Riemua vastaan, niin minkälaista asennosta teki se kärkkärin tilhukka. Maali eestä Kylmälä tekee 90% maalista. No. Ja Sofia Neporit, mitä? Se on taidetta välillä katsoa sitä sen peliä. Ei sitä pääse mihinkään. On se on totta. Se on niinku ihan ne pystyjuoksut, niin voi. Se on kyllä pistepörssin 3. jo tällä hetkellä. Yksi mikä on sitten kans mielenkiintoinen on, mennään jälleen
tuonne Varsinais-Suomeen, mutta ei mennä TPK, vaan mennään AU. Reihoda. Joo. Se on ottanut ihan älyttömästi steppejä eteen. On. Siis nyt niin näyttää, niin pitää nyt niin tietenkin tuo, onhan se ihan hyvä se niiden ketju siinä, mutta että Jani Luoma, Reihoda, niin Jani Luomakin on pistepörssissä tosi aika korkealla tuolla 15 sakissa suurin piirtein. Mutta Reihoda, mä tykkään siitä se. Kovaa vensteri. On hyvä vensteri ja hyvin muutenkin ottanut seuraava askeleen. Jouni Virta on varmaan tehnyt tehtävänsä, se on kuitenkin valmentanut sitä siellä monta vuotta. Saatan muistaa kyllä väärinkin, mutta oliko Reihodalla jotakin vammaa viime kaudella, että se ei ole päässyt oikein pelaamaankaan. Ja jotakin on tämmöinen joku mielikuva, en ole varma. Niin. Onko sitten nähnyt Reihodasta jopa untakin? Niin. Niin. No se alkaa sitten mennä jo kyllä iho alle ja aika komiasti, jos sillä ei ole päässyt käymään. Ei se pelaamaan ainakaan hirveästi päässyt. Viime vuonna? Niin. Ei se kyllä joo. Ei se päässyt joo. Tai mä veikkaan, että siinä on varmaan se loukkaantumisia on ollut. Mitäs sitten jos, no Henri Louste tietenkin ihan eri mies kuin mitä viimeksi nähtiin kentällä. Riemuun meneminen oli Henri Loustelle varmaan ihan loistava ratkaisu. Mä ärsytti kampuksen Dynamossa se sen kohtelu. Mies on yksi kova jalkaisimmista jätkistä ja käyt vetämässä suurin piirtein joku vaparit ja istut penkillä suurimman osa pelistä, niin ei kyllä ymmärtänyt sitä. Tokihan se Kädy nyt ei ollut huono joukkue, mutta ihme, että ton tason pelimies ei rotaation pääse kunnolla mukaan. Mutta näkee, että nyt Riemusani on ihan eri mies. Ja peli-ilo pursua suorastaan. Juuri näin. No sitten jos puhutaan vähän semmoisia, jotka ei ole välttämättä ehkä jäänyt jotenkin, ei ole vielä löytänyt tälle kaudelle semmoista ehkä sitä parhainta peliä tai joukkueena ehkä mulla on kaksi, molemmat siellä häntäpään joukkueet. GFT, en mä siltikään osannut ajatella, että se ihan noin niin kuin, se on välillä tuntunut, että se on jopa ihan pisteautomaattina ollut. Että tiukkoja pelejä muutamia, mutta sitten on selkeitä tappioitakin kyllä. Nuori joukkue kasvaa vielä selkeästi, ei ole Mika Hosiot ja Kauriat ja kumppanit saanut ihan lentoon GFT. Nythän ne tulee viikonloppuna sitten pohjoisen rundille. Joo, kyllä meillä on myös elämää ja kuolemaa peli niin sanotusti. Pakko voittaa jo. Niin. Pakko voittaa lauantaina. Mä en tiedä, minkälainen Mika Hosio sopimus on, että ei ole vissiin yhdessäkään vieraspelissä vielä pelannut. No ei ole pelannut. Ja en ole kyllä sitä muistaakseni täällä nähnyt. Oliko viime kaudella ei, täällä? Joo. Ei ollut. Liian pitkiä matkoja kokeneille mieli. Mennään jalat jumpuraan. Niin, se voi olla. Se voi olla se. Sitten toinen, no okei, Kädyllä on ollut loukkaantumisia, siellä on Jukka Kytölä ollut pois, ollut valmennuksissa, Mikko Kytölä ei ole pelannut hirveän paljon, sillä oli koronaa ja muuta, mutta ei ole pelannut, mutta että siitä huolimatta niin ei vielä kyllä, ei tule riittää, kyllä ne playereihin tulee, siinä nyt ei ole montaa pistettä esim. Teihinkään, että Ja se täytyy sanoa kyllä tosta, että nyt oli pari peliä, oli Laitinenkin sivussa. Niin. Ja nyt kun AU-peliin Laitinen palasi, niin kyllähän se Laitinen se näki, että se oli maalissa, että ne voitti. Se on vaan kylmä fakta. No kyllähän se niiden peli tällä hetkellä hyvin paljon siihen perustuu, siihen loistavaan maalivahtipeliin. Kattonut mitä maalia sille, mutta en muista sitä nimeä. Sitä Honkonen, niin Otto Honkonen. Kyllä valitettavasti meni, ne vaan näkyy vaikka kuinka oli Kädyn Instagramissa kehuja ja tämmöisiä, mutta ne vaan näkyy valitettavasti, kun maalivahti on. Niin. Nippe Laitinen, kun palasi loppien väliin auta vastaan, niin kappas kummaa. Kädy nappasi 3 pistettä. Niin. Kapteeni näyttää esimerkkiä. Ja huikea maalivahti. Se on ja huippu jalalla. Kyllä. Ehkä kuitenkin sitten loppupeleiksi sarjan paras Kasper Kankaan kanssa
sarjan parhaat maalevat tilalla. Näin se vaan on. Sitten vielä muuten positiivisesta Eetu Alalahti, maajoukkuekutsu. Ihan huikea. Mä oon niin ilolla kattellut Eetun peliä, että siis niin positiivisessa mielessä tarkoitan nyt, vaikka nyt hypättiin, mä unohdin, mulla kyllä luki se tuolla, mutta silmät harottaa sen verran, että en hokannut sitä äsken sanoa, niin Eetu Alalahti on ollut aivan mahtava. Mä kysyinkin siltä haastattelussa viime pelin jälkeen, että tarviiko Rennan Capralille edes tulla enää. Että se on niin iso. Ja nyt kun kutsun maajoukkueeseen, niin iso boosti. Varmasti Eetulle itselle ennen kaikkea. No on kokenut kuitenkin ollut vuosikaudet mukana tuossa ihan aina se kakkosmuke. Ja mua ärsyttää nyt henkilökohtaisesti, kun se Caprali tulee. Että nyt se on taas sitten loppukauden kakkosmuke. Vai onko se ennen? No en mä usko, että Brasiliasta hankitaan taas pelaaja, että se pistuu penkillä. En jaksa uskoa. Niin. Tuntuisi aika ihmeen. Jos ei sitten ole ihan huonossa kunnossa, että siinä on Copacabanaalla vetty pikkusen Bischofshoffenia, että no ei varmaan ole. Mä seurailen sitä Instagramissa, niin kyllä se vaan siellä hyviä reenejä, laittaa reenivideoita, miten tehdään. Että kyllähän se kova jätkä. Mutta Eetu itse sanoo, että hän haluaa, että se tulee vielä. Että se on niin kuin kiva saada siihen. Ja varmasti tulee hyvä kilpailuhenki, niin kuin ruokkii molempia. Mutta ei ole enää ihan niin selvä kakkosveskari, kyllä mun mielestä. Sitten vielä palataan tuohon negatiiviseen, tai mä ehkä oon oottanut enemmän. Justus Kunnas totta kai on siis loistava pelimies, älä niin kuin käsitä väärin, mutta se oli haastattelussa, Akaan haastattelussa siinä niiden sivuilla sanoi sitä, että hän on niin kuin pyrkinyt niin kuin semmoista kokonaisvaltaista peliäkin kehittää, että pisteet tulee sitten, mutta kyllähän Justus Kunnas on ennen kaikkea maalintekijä, siis kliininen viimeistelijä, hirveä pommi, mutta 6 maalia 9 peliä. On Justus Kunnakselle kyllä niin kuin aika vähän, niin kuin viime vuosien. Siis se, jotenkin se on niin kuin, niillä on niin se Akaan rinki siellä niin kuin älytö, että ja siellä on Popit ja Intalan veljekset ja nämä, niin vie isoa minuuttia kuitenkin siellä, että Aleksi Pirttijokikin niin yhdessä pelissä, niin ei se kyllä montaa vaihtoa käynyt kentällä. Niin, tuossa se mun vastaus oikeasti tulikin, että ei ole enää koko ajan kentällä, että sillä on muitakin. Niin. Siinä se on se syy. Niin. Mutta joo, eikä ole enää vetämässä joka vapaaria, että siellä on muutkin vetämässä niitä vapaareita, niin Justus Kunnaksesta jotenkin nyt ehkä se niiden niin kuin iso tasokkaan ringin jollain tavalla, ehkä se on kasvupaikka, en tiedä, mutta odotuksiin nähen, niin kyllä mä nyt ajattelin, että se kuitenkin 10 maalia olisi jo tehnyt tuohon, niin kuin se normaalisti olisi tehnytkin. Mutta se nyt tuli, äläkä nyt Justus Kunnas todellakaan käsitä väärin, sä oot loistava pelimies. Sitä mä en niin tuohon millään lailla. Hienoja maajoukkuepelejä näin, niin ei kyllä yhtään. Mutta siis, nämä on mulla mielessä. Onko sulla joku vielä, mikä tulisi erityisen? No ei mulla oikeastaan ole. Tossahan ne tuli aika pääpiirteittäin kaikki. Niin. Kuummat pelaajat ja semmoista. Nyt tässä on muutamia kierroksia vielä jäljellä 2-3 kierrosta. Taitaa olla joillakin 3 peliä ennen maaottelua ja joulutaukoa. Niin. Siihen asti vaan kaikki varmaan pyrkii vettää ihan 110, sillähän nähdään sitten Torniossa kärkikamppailukin viikon päästä pikkusen yli, kun on FC Kemi Akaa. Niin jo. Joo. Akaa matkustaa tänne pohjoisen rundille. Meillä taisi olla lauantaina ensin. Ja niin oli. Joo. sitten on FC Kemillä sunnuntaina. Joo. Siinä on taas, se on kyllä mielenkiintoinen peli nähdä. Nähdä FCkin taas laajentunut, kun tuli se, mikä se saa osaat lausua? Maikon Tauaan tuli sieltä, niin taas on rosteri laajentunut ja tulee sitten vielä Capralilla laajentumaankin, niin ja Boris ei tarvitse enää pelata, mikä on oikeastaan helekkarin hyvä homma. Homma, niin kyllä nyt mä sanon, että FC Kemilläkin alkaa olla, niin kuin, siis alkaa olla semmoinen arsenaali kasassa, että jos ei pyttyä tuu, niin kyllä sillä pitäisi alkaa jo paita heilahtelee.
Ja mukavaa, kun katsottiin viimeksi peliä, kun Anderson Suarez alkaa Sampa löytymään, että luppaa keväälle kyllä hyvää, että joo, kyllä Kemillä tulee. Hurja rosteri, kun vertaa viime vuosiin, kun nyt on laajuutta. Niin, ja Taneli Kohonen on vielä tulossa. Aivan, niin. Kyllä. Ja Tanelillakin on varmasti niin kuin hirveä näyttämisen halu. Kyllä se on muutaman kerran, kun se on ollut tuossa, tai no yhden kerran se oli mukaan selostamassa, niin kyllä se eleihintä siinä vieressä oli sitä, että vaikka kylmän rauhallisesti pystyi siinä analysoimaan, niin kyllä näki, että miehellä on hirveä hinku kentällä. Että kyllä tulee olemaan. Joo, niillä on kuitenkin nyt niin kuin toista ketjua niin kuin hyviä äijää siinä. Ei kummallekaan Akalle ja FC menekään mikään mukaan mestaruus. Ei käy. Kumpikin sitä voi voittaa yhtä aikaa. Ei, sehän se on. Joo, ja on siellä vielä mahtavia pelejä tulossa. Ai että, ihan käet alkaa jo. Ota vielä. No, mutta kun mä sytyin niin nopeasti. Mutta joo, ei mitään. Me aletaan ottaa meidän tämän viikon vieras eetteriin. Ai että, kiva päässä. Nuorten maajoukkueen tai U19-vuotiaiden kapteeni Mikko Mämmilä tulee meille vieraaksi. Kiva päässä näkemään vähän myös semmoista nuorta näkökulmaa tuohon meidänkin haastatteluihin ja meidän vieraisiin. U19 futsal-maajoukkueen kapteeni Tornion palloveikkojen pelaaja Mikko Mämmilä, tervetuloa Ei tunnetta, ei peliä podcastiin. Kiitoksia. Mites menee? Sulla on kuulemma siellä kovasti ollut YO-kirjoitukset meneillä tai tehtävät tekemättä siellä. Minkälainen on aamu ollut? Joo, tuossa viimeisiä lukiotehtäviä nyt palautellaan menemään, että tässä tän ja ensi viikon alkuun tuli sieltä deadline, että jos haluat lakiin päähän, niin pistähän tehtävät tulemaan. Ja tässä nyt on vähän niitä tehty ja sitten vähän jumppailtu tuossa samalla. Niin jos pääsis jossain vaiheessa takaisin kentille vielä. No niin. EM-kisat, U19 EM-kisat pelattiin itse asiassa, oliko se nyt mä unohdin. Oliko ne tuossa alkusyksystä, elokuu, syyskuussa, miten ne oli? Joo, syyskuun alussa. Niin, just aivan oikein. Minkälainen reissu oli tuo? Jos ei mennä vielä ihan pelillisiin asioihin, niin yleensä kun lähdetään, nuori mies pääsee reissun päälle, niin minkälainen reissu oli kokonaisuudessa? No siis kyllähän se niinku ikimuistoinen reissu oli, että aluksikin niinku EM-kisoihin ylipäätään niinku päästä pelaamaan ja sitten sai vielä niinku kunnia edustaa Suomea siellä ja ensimmäinen ikäluokka tai juniori-ikäluokka, joka meni EM-kisoihin, niin se oli niinku iso juttu itselle ja sitten kun sai vielä tosiaan olla kunnian kapteenina vielä joukkueessa, niin siis se viikko mikä oltiin siellä ja sitten siihen mukaan lukien tietenkin kaikki leiritykset ja kaikki karsinnot sun muut, niin se joukkueen kanssa oleminen, niin se oli kyllä itselle tosi iso ja hieno juttu. Aina puhutaan siitä joukkueen hengestä ja semmosesta, että se on niinku kaiken A ja O. Se vie niinku, se voittaa aina yksilö, hyvä joukkue. Se on nähty kaikissa pallopeleissä. Minkälainen jengin henki yleisesti ottaenkin oli? No siis se oli mun mielestäni siis se oli ihan uskomaton. Se oli niinku silleen, että me tehtiin yhdessä kaikki hommat ja niinku me pelattiin niinku toisille sitä peliä, että se niinku just kaikki se näkyy kaikessa puolustuspelaamisessa ja hyökkäyspelaamisessa, että jos siellä sattui jollakin tulee kentällä esiin joku pikku kämmi tai vastaava, niin sitten sitä mentiin vaan niinku seuraavaan ja meni paikkaamaan ja niinku se oli niinku sitten semmoinen niinku koppielämä sun muu, että meillä oli niinku aina niinku tosi hyvä fiilis kopissa ja niinku siellä sai niinku olla oma itteensä ja niinku silleen tosi
avoin porukka ja sitten just se, mikä mun mielestä oli tosi hienoa, niin niinku, valmennuksen ja pelaajien välinen semmoinen niinku suhde ja yhteistyö, niin se oli niinku tosi hienolla tasolla, että tosi paljon niinku Kopissakin oltiin, niinku juteltiin ihan vaan niitä näitä niinku valmentajien ja fyssärien, kaikkien taustojen kanssa, niin pystyi olemaan niinku ihan avoin niinku muunkin kuin futsalisuhteet. Siellä juteltiin niitä näitä, niin se oli kyllä niinku tosi hyvää ja niinku joukkueen henkenä niin ehkä parasta, missä on ikinä ollut. Teillä oli aika huippufaniporukkakin sillä oli varmaan läheisiä katsomassa ja kaikkea, niin sekin antoi varmaan omaan boostinsa sitten, että katsomosta kuului Suomi-kannustukset. Ja... Siis joo, todellakin. Siis oli, mä en nyt muista paljonko, mutta olisiko se oli joku 50-60 suomalaista oli suurin piirtein katsomassa joka peli ja oli siis, se oli ainakin itse sai siitä tosi paljon virtaa ja uskon, että koko muu joukkuekin, niin sai siitä aina semmoisen tietynlaisen boostin vielä, kun siellä Suomi-huudot tuli ja meitä kyllä niinku tsempattiin ja kannustettiin niinku alusta loppuun asti se koko 40 minsaa, että siitä kyllä näin jälkikäteenkin vielä niin kaikille paikalla olijoille niin todella iso kiitos ja propsit sinne. Niin, puhuit tuosta teidän valmennuksesta siinä, että sillä oli iso merkitys, niin minkälainen se, niin se valmennus on kuullut kyllä hyvää siitä päävalmentajasta. Ja siinä oli, eikö siinä ollut sitten vielä tuo Tomi Tuominen ja Paananen ja ketä siinä oli vielä siinä? Joo, no siis se siis valmennus oli niinku priimaa. Totta kai, että Kerkko siinä päävalmentajana. Se, minkä itse huomasin heti alusta alkaen, niin valmennuksella ja taustalla oli selvät sävelet, että mitä kukakin tekee. Ja siellä oli just Kerkko päävalmentajana ja sitten Tomppa kans Jeesus meitä tosi paljon just leireillä ja peleissä ja muutenkin hyvänä valmentajana siinä ja sitten tietenkin painissa oli kans sitten etenkin tommosilla leireillä ja tämmöisillä, niin se oli siellä tosi paljon katsomassa ja seuraamassa kanssa meidän tekemistä, mutta sitten just tommosilla pelireissuilla, kun joukkueenjohtaja ominaisuuksissa on, niin sitten sillä oli paljon myös muita semmoisia joukkueen juttuja, missä sen piti mennä, että kyllä painiskin siellä aina pyrki mitä vaan ikinä ehti, niin meidän kanssa touhuamaan ja jeesaamaan meitä ja sitten no totta kai Linjamäen Tuomas, en tiedä oliko se kisoissa fyssarin nimellä, mutta siis Tuomas oli me erikoistilanteissa jeesas meitä tosi paljon. Ja kyllä se semmoinen valmentajien ja pelaajien välinen suhde siinä, mitä nyt meillä toi projekti kesti aika lailla vuosi, niin varmasti kaikilla pelaajilla ja valmentajilla tuli semmoinen hyvä suhde siinä leiriä ja koko niin sanotun projektin aikana. Jos vähän puhutaan siitä valmistautumisesta, niin mitä kaikkea se, kuinka paljon teillä oli leirejä ja tietenkin karsinnakin siinä, että ennen kuin pääsitte kisoihin niin kokonaisuudessa? Joo, muistaakseni me aloiteltiin, tai tietenkin meillähän pyöri nämä valtakunnalliset pelaajakehitystapahtumat, vai menikö ne sillä nimellä, mutta kuitenkin, että alueetta kerättiin aina pelaajia ja niitä kautta sitten me, olisiko se joku, mitä mä sanoisin, ehkä viime vuoden alussa alkoi ensimmäiset semmoiset tapahtumat pyörimään ja sitten ensimmäiset tommoset maajoukkueen leiritykset alkoi sitten nyt vuosi sitten syksyllä oli ensimmäiset leirit ja sitten aika lailla viime syksynä niin syyslomien aikaan niin oli sitten ensimmäinen harkkaturnaus tuolla Ranskassa Montaigu Cup ja me käytiin siellä sitten aika untuvikkoina, ettei me ihan hirveästi oltu keretty vielä joukkueena tehdä muuta kuin niillä leireillä jotakin oltiin tehty. Ja siellä lähdettiin sitten hakemaan semmoista minkälaista pelitapaa me halutaan pelata ja minkä tyylistä peliä halutaan pelata. Ja
sieltä se sitten lähti rullaamaan, leirityksiä oli sitten, siinä talvella oli muutamia leirejä vielä ja saatiin muutamat harkkapelit sitten vielä muun muassa B-maajoukkuetta vastaan pelattiin silloin kans ja no sitten me lähettiin niin sinne Latviaan. Et siinä talvella oli leirityksiä, mutta pelejä ei ollut niin hirveästi, että olisiko meillä ollut 5 peliä joukkueena ennen niitä karsintoja. Voin kyllä olla myös väärässä, mutta jotenkin silleen muistelisin. Ja sitten oli ne karsinnat siellä Latviassa ja siellä sitten päästiin kisoihin, niin sen jälkeen sitten oli silloin keväällä taisi olla toukokuussa, taisi olla seuraava leiri. Ja sitten kesällä me käytiin, kesä-heinäkuun vaihteessa käytiin Sloveniassa pyörähtämässä ja sitten sen jälkeen oli vielä muistaakseni yksi vai 2 leiriä ennen kuin lähdettiin sitten tonne Kroatiaan. Joo. Et se oli semmoinen niinku joukkue niinku valmistautunut, mutta sitten tietenkin totta kai niinku omalla ajallahan niinku tehtiin tietenkin hommia, että sieltä oli saatiin muun muassa fysiikkaohjelmat ja silleen pallollisia juttujakin niin meitä niinku ohjeistettiin, että mitä voi tehdä ja näin päin pois. Niin, aivan. Itsessään siis niin sinne EM-kisoihin pääseminen, niin sehän on ihan mitä huikeimpia juttuja, siis vie Suomi futsalia niin eteenpäin, antaa uskoa siihen, että me ollaan jossain kohtaa yksi ainakin Euroopan parhaista maista niin maajoukkojenkin mukana, niin vaikka siellä nyt itsessään se EM-turnaus, niin vaikka siellä vähän tappiota tulikin, niin minkälainen se turnaus sitten kokonaisuudessaan? No minkälaisia pelejä ja näin poispäin? Joo, itse se EM-turnaus niin siis tosi opettavainen ja itse tykkäsin just silleen, että pääsi niinku mittaa omaa tasoa silleen, niinku missä oma ikäluokan niinku Euroopan kärki menee ja pääsi painiin sitten niinku erityylisten pelaajien kanssa, mitä ei välttämättä ihan niinku Suomessa ei välttämättä tuu, että esim. Just Italia-peli, niin heillä oli niinku tosi paljon taitavia yksilöitä, et ei varmaan niinku ihan herkällä ei löydy niin pallotaitavaa joukkuetta niinku hetkeen, ketä vastaan olisi pelannut niinku yksilöinä ja sitten just niinku pelityylit vaihteli niissä 3 pelissä tosi paljon, kun vertaa niinku just Ukrainan ja niinku Italian ja Slovenian pelityylejä, niin kyllä se oli siistiä päästä näkee ja just se, että se on ehkä niinku vielä aavistuksen nopeampaa, mitä niinku esim. Futsal-liiga on, että siellä niinku mennään niinku kaasupohjassa koko ajan ja siellä niinku ehkä enemmän semmoista niinku päästä päähän mennään, että tulee nopeita hyökkäyksiä ja silleen, niin se oli itselle niinku pelaajana tosi siisti kokemus ja just silleen, että pääsi niinku mittaa sitä omaa tasoa, että missä mennään ja mitä tässä pitää vielä niinku parantaa ja siinä kans yllättävän nopeasti niinku oppi vielä sinne jopa niinku sen turnauksen aikana niinku jotakin juttuja. Pitää sitten pystyä ottaa niinku myöhemmin seura-arkeen sun muuhun mukaan. Niin. Eikä se tahtoo vähän olla puoliksi vähän joka lajissa nuorten pelit on, sitä vauhtia on aina ihan älyttömästi. Tietenkin virtaa ja testot jyrää siellä niin kuin täyttä häkkää, kun suurin piirtein kaikki menee lihakseen, niin onko se niin kuin, jos niin kuin sä vähän viittasitkin tuossa sitä niin kuin siihen tasoon niin kuin esim. Versus liiga, niin oliko se nimenomaan se ero siinä niin kuin vauhissa, mutta entäs taktinen puoli sitten vastaavasti? No kyllä mä sanoin, että se vauhissa se iso ero oli, että totta kai siellä oli kans niinku taktisesti taitavia joukkoja, mutta sitten niinku varmasti senkin huomaa, että niinku futsal-liigassa joillakin joukkueilla niin on tosi pitkään pysynyt
runko samana ja ne on monta vuotta saanut painia tuolla niin kuin samalla porukalla ja tehdä yhdessä töitä niin kuin useamman vuoden ajan ja pelejä tietenkin on enemmän alla, mitä niin kuin todennäköisesti yhdelläkään niin kuin ikäluokkamaajoukkoilla tuolla kisoissa, niin kyllä se ehkä niin kuin se taktinen puoli osittain niin kuin liigassa niin oli vielä ehkä niin kuin hitusen paremmalla tasolla, mutta niin no en tiedä. Se tietenkin me ei päästy niin kuin pelaamaan muun muassa Portugalia ja Espanjaa vastaan, että niin kuin nehän varmasti taktisestikin on vielä niin kuin pykälä niin kuin muitakin noita EM-kisakandidaatteja pitemmällä, mutta kyllä mä sanoisin, että ehkä futsal-liigassa vielä niin kuin taktinen puoli niin on ehkä hiottu vähän paremmin. Totta kai onhan se selvä asia, että niin kuin sanoit, niin jos on pitkään yhdessä pelaaneita ja sitä viikolta päässään niin kuin parantamaan sitä peliä, niin täytyykinhän se olla, onhan se nyt, olisi se toisaalta aika, no absurdi on ehkä väärä sana, mutta niin kuitenkin aika hölmää, jos ei se pystyisi kehittymään, niin se on selvä juttu. Joo. Kyllä. Onko Tonilla EM-kisoihin jotain semmoista mielen päällä? Tossahan ne tuli kaikki aika hyvin, että mukava se on kuulla, että siellä on ollut hyvää meininki, mikä välitti kyllä tuonne kotikatsomoihinkin. Joka peli tuli katsottua sinne. Se kyllä välitti sinne. Ja onhan ne viihdyttäviä katto. Tosi viihdyttäviä pelejä. Sattuu ja tapahtuu. Niin ja kyllä monessa munkin mielestä niin varsinkin nuorten pelit on niin kuin, siis ei pelkästään futsaali, vaan muissakin lajeissa, niin joku lätkän vaikka nuorten MM-kisat, niin se on mahtavaa katseltavaa, kun se on se vauhti, mikä tekee mun mielestäkin se hienois. Mites kapteenius? Siniristirippu vasemman rinnan päällä, syömön päällä siinä, niin mitäs kapteenius merkittää Mikko Mämmilä? No siis aluksikin niin siis iso kunnia, että niinku, se oli itselle tosi iso kunnia niinku kantaa vielä sen Suomen lipun lisäksi niin vielä sitä C-nauhaa tuossa vasemmassa kädessä ja siis no kyllä se niinku kun sinne meni äijien kanssa sinne kentälle viirit kädessä ja kun se sinne Slovenia-pelissä ekaan kerran se maanmelaulu sieltä kajahti, niin kyllä se oli niinku siinä ja tässä, että tuleeko tippalinssi vai ei. Varmasti, kyllä. Et kyllä se niinku iso juttu on ja niinku kapteenius niin on niinku Haupassa on noissa juniorisarjoissa, eli niinku P17 ja 19, niin on ollut kapteenina, mutta totta kai kun tuommoiseen maajoukkueeseen niinku pääsee mukaan ja sitten sieltä vielä tarjotaan sitä kapteeninauhaa käteen, niin on se tosi iso ja niinku hieno asia ja en tiedä sitten, että niinku, no on niinku se silloin kun ensimmäisiä kertoja olin maajoukkueessa kapteenina, niin sitten alkoi enemmän just katsoa niinku seurajoukkueen elämässä, että miten just niinku kapteenit hoitaa hommia ja ottaa vaikutteita sieltä, että mitä voisi niinku viedä sinne mukaan ja tälleen. Mutta aina on tykännyt olla äänessä ja semmoinen oma itteni seurasta riippumatta, niin varmaan niilläkin jonkunlainen vaikutus sitten oli siihen valintaan, mutta summa summarum, niin tosi hieno ja kunnialla otin sen vastaan. Kuka teillä muuten valitti? Valittiko teillä pelaajat vai valmennusjohto ton kapteeni? Meillä meni silleen, että silloin kun mentiin Ranskaan silloin ekalle pelireissulle, niin siellä sitten Kerkko, päävalmentaja, tuli sanomaan, että oot tämän ekaan peli oot kapteenina ja niin sitten se vähän niinku jäi siitä se nauha sitten niinku käteen, että sit Sujahti kassiin vahingossa, jätit sen sinne.
niin. Tuli huomasi putaalla, että oho, se on täällä kassassa. Mutta joo, se silloin Kerkkosen valitsi ja sitä ei sitten, sen jälkeen sitä ei muutettu. Sitten Sloveniassa mulla tuli pikku tälli siellä harkka turnauksessa, niin sitten sain itse kunnian antaa nauhan seuraavalle ja sitten se sinne TPK-harkkapeleihin, mikä oli vielä sitten syssyllä tuossa ennen kuin lähdettiin sinne yhdelle eri yhteydessä, niin sitten se sujahti mulle takaisin kätteen sinne ja oli sitten se EM-kisoja ajan kanssa. Kyllähän kapteeni, jos kertoo johtajuudesta, niin kun on se sitten verbaalista johtajuutta tai esimerkillistä johtajuutta, niin se on joka tapauksessa, siinä on monta asiaa, niin kyllä se sitä ainakin mulle kertoo. Että. Joo, eihän sinne voi ihan ketään vaan laittaa tuohon vasempaan ei. hauitsin kohdalle sitä, että kyllä siinä se vaatii luonnetta. Kyllä. Ja sitten silloin kesällä, kun reenattiin, niin kyllä mun piti haukkaria aina erikseen vielä tehdä, että se varmasti pysyy sen No sekin. Pelkkää vasenta hauista. Niin, pelkkää vasenta hauista. Ja on sitten aina niin kuin pelaajanakin. Mä tosi paljon tykkään seurata muitakin lajeja, niin kuin lätkää ja tämmöistä. Ja oululaisena niin just Kärppien seuralegenda Kukkosen Lasse, niin se on itsellä semmoinen niin kuin semmoinen omalla tavalla idoli, niin mä siitä sitten on tykännyt aina ammentaa niin kuin ominoihin pelijuttuihin sun muihin, että siellä niinku just ennen peliä niinku ringissä sun muuta, niin tyyliin sillä, että kurkku tulee ulos, niin huuettu muille ja tsempattu muita ja jeesattu aina, niin se on ehkä semmoinen niinku, siitä on saanut itse boostia ja sitten toivottavasti se on myös omalla tavalla muille samalla boostia. Onko sulla se pukukoppi Kukkolassakin jäänyt sitten tavaksi, että pari roskista vieressä koko ajan puhutaan ja hirveä puusti ja tsemppausia teillekin vielä sitten. Toivottavasti ei se ole ihan kamalan näköistä nimittäin. ei sentään. Kyllä mä niinku kopissa, tai tuolla kun oli tuolla kisoissa, niin kopissa viimeiset tsempit ja sit siinä loppuringissä vielä just ennen kuin pilli soi, niin siinä ehkä annan pikku posiit vielä äijille, että nyt lähdetään vääntämään sun muuta, mutta siihen se sitten jää. Niin. Kyllä, se puoli. Vielä ennen kuin mennään pikkusen eteenpäin, niin vielä yksi kysymys, ja tuossa mulla on pyörinyt mielen päällä, niin onko se nuorten maajoukkueen niin pelitaktiikka, niin onko se sidoksissa myös A-maajoukkueeseen, että onko siinä selkeät yhteneläisyydet, että onko se rakennetaanko sitä jostain tavallaan Suomi Futsalin maajoukkueen DNAta jo nuorista? Kyllä sinne otetaan vaikutteita, otetaan A-maajoukkueelta, että ei se varmaan ihan suoranaisesti ole ihan samanlaista, mutta kyllä esimerkiksi nyt kun Gargelli tuli A-maajoukkueelle päävalmentajaksi, niin kyllä sieltä otettiin muun muassa tuohon 3-1 pelaamiseen, eli pivot-pelaamiseen, niin joitakin Gargellin pelityylin klippejä on katsottu joukkueen kesken. Että kyllä siellä selkeitä yhteneväisyyksiä on, mutta kyllä siinä sitten tietenkin semmoinen omalainen tietenkin vivahde on, kun eri päävalmentaja kuitenkin on kyseessä, niin omanlainen semmoinen erilaisuus sieltä kuitenkin löytyy. Kyllä. Joo, ehkä se. Kun siis Suomen prässipelaaminen on ollut ainakin varsinkin Mitso Martitsin aikana, on se Karkelinkin aikana, ei ehkä ihan samanlaista, ollaan Tonikin kanssa otettu siihen monta kertaa, kun ollaan katsottu noita futsal-maajoukkojen pelejä, niin siinä on se pikkusen muuttunut siitä. Niin kuin totta kai joka valmentajana on omat jutut, mutta että se ei ihan niin selvästi ole kuitenkaan futsalissa nyt esimerkiksi, nyt jos nyt kun jääkiekosta jo puhuttiinkin, niin meidän peli tuntuu, että se on koko Suomen peli, että pienillä vivaheeroilla, mutta ei ole ihan semmoista, ei ole futsaali, mitä olet mieltä? No kyllä mä just esim. Mikä meillä oli se
19 sen maajoukkueen niin DNAta, niin se oli aika lailla se prässipeli just. Siitä me niin elettiin ja hengitettiin ja kyllä tietenkin kun on noita A-maajoukkuepelejä tullut katsottua, niin ei siellä ehkä niin yhtä kovaa niin mennä niin koko aikaa prässin puolesta, mutta niin just niin kuin säkin sanoit tuossa, niin se on niin päävalmentajakohtaista, että miten halutaan. Ja kyllä meilläkin niin joskus sit mietittiin, että ennen peliä, että halutaanko me lähteä niin alusta asti painaa sillä niin 100-lasissa sitä prässiä vai halutaanko me alkuun katsella jonkun aikaa ja sitten otetaan niin pelin sisällä semmoisia NS-jaksoja, että mennään sitten vähän kovempaa, mut näin. Niin. No aika hyviä me tuossa maajoukkueen EM-kisaprojekti omasta mielestä. Joku kysymys varmaan jäi kysymättä, mutta mitäs sitten, jos mennään, pikkusen palataan back to Ruth. Yleensä mä oon tämän kysymyksen kysynyt ekana, mutta jos mennään sitten tuohon arkihommaan, niin minkälainen mies on Mikko Mämmilän mielestä? No Mikko Mämmilä on se on puhelias ja semmoinen niinku intohimoinen tekijä, että jos joku kiinnostaa, niin sit siitä kyllä niinku käännetään kaikki kivet ja kannot tieltä ja no niin, futsal-pelaajana ehkä semmoinen, miten nyt sanois, omaan pään luuta ja tykkää niinku vääntää niinku muiden pelaajien kanssa ja en tiedä. Semmoinen normaali suomalainen nuori mies. Se oli hyvä. Mites miksi futsal? No futsal tuli mulle itselle sillä lailla, että tässä Haupassa Haukiputaalla pelasi futista ja futsal sitten pyöri Haupassa, niin talvikaudet sillä lailla vähän niin kuin pallollisen reenin muotona että välttämättä futispelejä ei ollut niin paljon, niin sitten futsal-pelejä saatiin kasaan ja siinä sitten aluksi ne muutamat vuodet niin ihan vaan futiksen ohella tuli käytyä vähän pelailemassa ja vähän reenailemassa ja sitten siinä 4-15 vuoden iässä varmaan niin alkoi sitten, tai kun huomasi, että alkoi niinku pärjäämään tuolla futsalkentillä niinku jotenkin ja sitten semmoinen niinku peline se oli paljon nopeampi ja tuli paljon enemmän tapahtumia ja niinku sai olla pallossa enemmän mitä futiksessa, niin kiinnostui siitä sitten sitä kautta varmaan niinku enemmän ja sitten Haupassa mä oon aina sanonut, että mulla on käynyt hyvää tuuri, että mä oon Haukiputaalla päässyt pelaamaan, että tuohon Haupan juniorin rumpaan sitten päässyt mukaan ja aluksi sitten Purasen Karin valmennuksessa noita nuorempia P15 ikäluokkaa ynnä muuta pelattiin ja sitten olisinko mä ollut 15 vielä silloin, niin oli semmoinen tilanne, että tuossa Haupa P19 siihen aikaan niin oli vähän pelaajapula ja sitten Paanasen Jani tuli sanomaan, että ei muuta kuin reenirinkiin mukaan vaan ja sinne vääntämään isompien poikien kanssa ja sitten kun sinne ensimmäisiin reeneihin meni, niin siellä oli Kohosen Tanelia ja Kohosen Santeria ja Seppälä Henriä ja Kaikkosen Tonia ja ynnä muita sitten Niskalan Villeä vastassa ja meikäläinen semmoisena, ei sanotaanko, että ei vieläkään mikään niinku kentä isoin äijä on, niin oli vielä silloin vielä niinku hoikemmassa kunnossa ja siinä sitten huomasi, että äijät menee lujaa ja pallo liikkuu paljon nopeampaa mitä aikaisemmin, että nyt mun on pakko päästä kirimään näitä äijiä kiinni ja sitten sitä käytiin jatulissa reenaamassa ja
tosi niin kuin sen ensimmäisen vuoden aikana niin kuin sai niin kuin tosi paljon just taktisen puolen juttuja niin kuin opetettiin niin kuin käestä pitää ja jeesattiin niin kuin silleen, että pääsee alkuun ja sitten valmennus antoi omaan puoleen ja sitten tietenkin pääsi vielä pelaamaan niin tuommoisten jo siihen aikaan niin hyvin niin kuin, tai pitkään pelaaneiden pelaajien kanssa, just Tanelit ja Tonit ynnä muu koko se muu joukkue, niin ne sitten ne kanssa jeesas tosi paljon niin kuin pelin sisällä ja pelien jälkeen niin kuin purettiin peliä läpi ja annettiin palautetta, että mitä pitää tehdä paremmin ja miten sitä voi tehdä paremmin. No sitten yksi asia johti toiseen ja huomasi, että tässä pelataan niin kuin juniori SM-sarjaa ja suhteellisen hyvin pystyy pelaamaan ja haastamaan näitä oma ikäluokan pelaajia ja siitä sitten se oli vaan niin kuin enemmän pensaa liekkeihin ja sitten se futis alkoi jäämään vähemmälle ja vähemmälle ja alkoi panostaa tähän futsaaliin sitten enemmän. No. Miten nyt on ollut vähän huonoa tuuria noiden loukkaantumisten kanssa tässä. Sanotaanko oikeastaan, että kisojen jälkeen. Ne on aina inhottavia juttuja, niin miten sä pelaajana käsittelet ne loukkaantumiset? No joo, nyt on kaiken maailman korvaa käytävää vammaa ja... Joo, tässä on ollut vähän kaikkea. Et mulla siellä kisoissa itse asiassa meni kyllä se varmaan tietenkin saa nyt niin. Siis ekassa pelissä meni, repesi toi reisi ja no sitten siinä keskusteltiin, että mitä sille tehdään ja pelataanko sille ja näin ja no sitten sanottiin, että se on sun omaa päätöstä, haluatko pelata vai et, että ymmärretään, jos et halua pelata, mutta että se ei niinku, kun se oli etureidessä, että se on vaan sitten saattaa vähän repeämään laajentua ja no mä sitten sanottanut, että näitä kisoja ei välttämättä niin monta kertaa tuu, että hanaa vaan ja pelasin ne kisat sitten loppuun ja Suomeen kun päästiin, niin saman tien sitten aloitettiin kuntoutus ja 4 viikkoa. Kävi sitten tuossa kuntosalilla pelkästään niin kuin vahvistamassa jalkaa ja no sitten jalan puolesta oltiin niin kuin valmiita, ettei muuta kuin takaisin treenikentille ja pelikentille, niin otin flunssaan siihen ja sairasteltiin flunssaa sitten pois ja no flunssa sitten oli selätetty, niin meni sitten reeneihin ja pari reeniä kerkesi siinä vetää alle, niin sitten huonoa tuuria niin reeneissä sitten pallolla saasti tuohon korvaan ja mä ajattelin, nyt vähän timmittää ikävästi ja meni sitten seuraavana päivänä kävin lääkärillä, niin lääkäri sanoi, että joo, että sulla on tärykalvo täältä puhki että otapa vähän aikaa taas huilia ja no siinä sitten vähän aikaa huilailtiin ja sitten pääsin ekat liigapelit pelaamaan niin tuolla meidän etelän kiertueella käytiin Turussa ja Somerolla siellä pääsin 2 peliä pelaamaan niin kuin ehjänä ja sitten kadypelissä tuossa sitten vähän tuo jalka alkoi taas oireilee, vähän kipuilee ja siinä pelin aikana sitten vaan tutki, että se on joku pikku tärsky tullut, että kyllä se siitä ja seuraavana viikkona sitten menin reeneihin ja otettiin lämmöt siinä ja ensimmäisen syötöstä annoin jalalla vihlas siihen malliin, että nyt ei ole kaikki kunnossa ja ei muuta kuin taas lääkäriin, niin repeämä, mutta vaan eri kohdassa. Et sitä nyt on taas jumppailtu mutta niin kuin tuossa kysyit, niin kyllähän se niin kuin raskasta on niin kuin mielellekin, että jokainen kuitenkin haluaisi pelata ja niin kuin kehittää ja haastaa tässä itseään ja sitten tulee tämmöisiä niin kuin takapakkeja, niin kyllä se välillä on raskasta ja niin kuin suoraan sanottuna, niin kyllä se välillä syö miestä lähteä tuonne salille tai jumppailemaan, kun muut on vetämässä pallollista reeniä joukkueen kanssa, mutta se on semmoista tässä hommassa ja näitä sattuu ja pitää koputella puuta, että jos se alkaisi tältä kaudelta sitten toi loukkaantumiskiintiö olemaan niin sanotusti täynnä, niin pääsisi pelailemaan sitten vähän pitempiä jaksoja tuossa ja reenaamaan. Mm-hmm. Joo, kyllä ne on ne on ärsyttäviä nuo niin kuin loukkaantumiset ja tämmöiset, mutta ne valitettavasti kuuluu lajiin ja yleensäkin urheiluun, että se vähän tahtoo olla. Kyllähän tuossa on vähän niin kuin tommoset nuo sun loukkaantumiset, niin tulee yksi semmoinen ihan kohtuullisen kovakin pelimies mieleen, että jos oot
toi korva tai tärykalaman niin puhkeaminen, niin joku Litmasellakin niitä pullokorkkihommia ja kaikkia ihmejuttuja, että sehän vähän... Katsotaan sitä Lempinimiestä se Niin, niin. Meillä päin nyt ruukataan sanoa, no en sano, keksikää te oma. Mites Tornio, teitä aika paljon haupaajia sinne Tornio on tullut, ja siis itse asiassa jos ajatellaan, niin kun se tehdään haupan jengi, niin kyllähän se aika huikea, niin kuin hyviä pelimiehiä on ollut täynnä, että niin kuin ajatellaan, että liigakartalle kun on mennyt niin kuin Taneli Kohonen ja Santeri Kohonen ja Kaikkosella nyt on ollut vielä huonompi turi loukkaantumisia ja kaikkien muiden kanssa, mutta olisi niin kuin ihan huikea pelimies, että tosi paljon tsemppiä vaan, että menisi kaikki hyvin. Mutta että niin kuin muutenkin niin kova ryhmä. Niin mites Tornio? Minkälaisella fiiliksillä Tornio on tullut? Tämä nyt toinen kausihan tämä on. Joo, toinen kausi. Hyvillä fiiliksillä sinne lähettiin, että silloin Oulusta tai Haapasta lähti muitakin pelaajia. Just Kaikkosen Toni ja Mäntylä Otto ja niin lähti silloin ja sit painis kysyy multa, että no miten ootte, lähdekö sää, ja mä että totta kai mä lähden, että niinku parempien ja kovempien pelien pelit mielessä ja just se, että niinku saa otettua niinku seuraava stepi sitten omalla uralla ja et hyvin on kyllä niinku viihtynyt tuolla ja just tietenkin siihen joukkueeseen niinku mukaan tuleminen sillä on helpottu tietenkin, kun oli tuttuja muita mennyt sinne ja sitä kautta oli tietenkin helpompi niinku uuteen joukkueeseen mennä, mutta ihan hyvin on viihtynyt tässä nyt ja kyllä se tietenkin kertoo jonkun verran, että täältä Haukiputalta kun köröttelee tonne Tornion reeneihin, niin jos se ihan niinku ihan perseestä olisi, niin ei sitä välttämättä tulisi sitten matkustettuakaan. Niin. Mutta. Siellä parin veljeksien hellässä huomassa helppo olla juhiksi aina. Nimenomaan. Joo. Tämä kausihan ei ole niinku ihan, jos tuloksellisesti mennään, niin ei ole ihan mennyt. Molemmat Tornion miehet, siinäkö nyt ootta, niin ei ole mennyt ihan sillä lailla, että tiukkoja tappioita ja sitten, no mä en sitä vehupeliä niin kuin, siis millään lailla, niin kuin, mullakin tuli niin kuin paha mieli siitä kyllä, niin kuin katoin sitä, että ei ole ihan niin ollut, ihan se, ja sitten, niin, miten sä ton koet? No siis totta kai, kausi on niin kuin näkyy, niin se on ollut hankala alku meillä ja niin, no siis ei siinä auta, kun laittaa lisää puita uuniin ja tehdään vaan hommia, että niinku joukko kyllä tiedostaa aina, että millä niinku mikä siellä on mätännyt ja mitä meidän pitää tehdä paremmin ja se eteen tietenkin pyritään tekemään hommia ja että niinku joukkueena ja yksilönä tullaan paremmaksi ja pystytään sitten haastaa joukkueita, mutta totta kai joukkueelle se on ollut niin kuin tietenkin loogisestikin niin ollut alkukausi niin kuin hankalaa, että jos pelit ei kule, niin totta kai se väkisinkin vaikuttaa niin kuin mielialaa sun muuhun, mutta se on semmoista, niille niin kuin pelatulle peleille ei tässä vaiheessa enää voi mitään ja ei se auta, kun mennään eteenpäin ja tehdään niitä hommia kovemmin ja nyt just harmiksi en ole nyt päässyt niin kuin tonne reeneihin mukaan, mutta varmaan Toni tietää, että mikä siellä on tällä hetkellä reeneissä. Uskoisin, että siellä on hyvä ja kova meininki ja porukka haluaa tehdä duunia sen joukkueen eteen. Niin. Aina tuommoiset, niin kun te lähditte kauteen, niin
Paananen ja sitten Elias Martikainen tuli uutena ja Toni tuli mukaan uutena. Siinä ja nyt sitten valmentajan vaihto. Onko se tietenkin Painiski on sulle niin kuin isossa roolissa ollut niin kuin sun futsal polkua ja uraa eteenpäin viemässä, niin miten tuommoinen valmentajan vaihtaminen, niin miten se vaikuttaa? No totta kai se vaikuttaa, että just me ollaan Janin kanssa ollaan monta vuotta tehty yhdessä hommia ja niin kuin, oppinut niin kuin monen vuoden aikana tuntemaan toisemme niin kuin hyvin ja totta kai kun se tuossa niin kuin tulee tolleen kesken kauden tommonen muutos, niin totta kai se vaikuttaa ja niin kuin se on niin kuin, miten se nyt sanoisi, niin kuin uusi valmentaja on tietenkin, Eliashan oli niin kuin just sanottiin, että se tuli alkukaudesta jo mukaan, että sinänsä niin kuin ei niin kuin ihan uuden ihmisen kanssa niin kuin lähetty niin sanotusti nollista, mutta kyllä se tietenkin valmentajat on aina erilaisia ja valmennustyylit on aina erilaisia, niin totta kai se niin kuin vaikuttaa, mutta se on tässä hommassa semmoista ja niin kuin, kyllä me niin kuin just Painiksen kanssa ollaan niin kuin, vaikka niin kuin joukkueessa loppu niin kuin hommat yhdessä, niin ollaan niin kuin viestitelty ja soiteltu niin kuin futsalista ja muistakin asioista, että kuitenkin niin pitkään ollaan hommia tehty yhdessä sun muuta, mutta totta kai kun valmentaja vaihtuu, se on aina iso niin kuin muutos. Iso muutos siinä, niin kuin, no meillä nyt ei, totta kai tietyt pelilliset asiat aina muuttuu ja näin päin pois, mutta niin kuin just sanoin, niin ei tarvinnut niin kuin Eliaksen kanssa lähteä niin kuin kenenkään pelaajan niin kuin nollista, että Elias oli kuitenkin pyörinyt alkukauden pelaajana ja apukoutsina siinä meidän mukana sun muuta, mutta tietenkin se harmittaa aina, jos tämmöisiä asioita käy kesken kauden. Ja nämä on aina ikäviä asioita. On, mutta Seurajohto joutuu tekemään tuommoisia päätöksiä ja se on jännä, kun se on laji, niin se antaa joukkueelle jonkun tietynlaisen, aina niin kuin meilläkin esimerkiksi tuli, me voitettiin kädy sitten. Mutta sitten taas avaa alipelivehua vastaan. Et se on jännä, että se antaa tietyllä tavalla siihen, niin yleensä siihen seuraavaan peliin sen, jos se toki pitemmällekin aikavälille, niin se antaa sen uuden boostin. Nämä on aina ikäviä hommia, että nämä on, mutta tulosurheiluahan tietenkin kuitenkin on, että ennelle vaan voi mitään, no. Se on tämmöistä. Kyllä. Ja en mä niin kuin sano, mä pidän Elias Martikaista niin kuin modernina valmentajana ja ainakin mitä, mä en nyt ole tämän joukkueen ihan semmoista arkityötä niin tarkasti tietenkään nähnyt ja muuta kuin mitä kuunnellut vaan tarkalla korvalla, kun kuitenkin tuo valmentajuus on itsellekin tärkeä asia, niin siis sillä lailla mä luulen, että sillä on varmasti paljon niin semmoista, kun se on kuitenkin kaikki koulutukset käynyt ja itsekin on opettaja ja se osaa sanottaa asioita ja varmasti verbaalisti lahjakas ja futsal tietämässä. Kyllähän se Riemustakin niin näki, että se sielläkin teki tosi hyvää työtä, että kyllähän niin ropsit pitää antaa. Edelleen mä oon sitä mieltä, no en sano ääneen, mutta on kuitenkin sitä mieltä, että se on varmaan ehkä siellä vielä sitten siellä kokonaisuudessa, sitten kun keskittyy pelkkään valmentamiseen, niin se on varmasti tulee olemaan niin loistava valmentaja, hyvä valmentajaura tulle. Että kyllä mä luulen, että siinä vähän semmoinen ehkä niin old school, new school meininkiä ollut, että Painis on kuitenkin pitkä linjan futsal-valmentaja, vaikka se on nuorten kanssa paljon tehnyt hommia, mutta se on kuitenkin vähän niin semmoista old school meininkiä, mitä mä oon seurannut. Verrattuna varmaan sitten niin kuin Eliaksi. En tiedä, onko väärässä kauhean paljon. No niin kuin Mämmi tuossa just sanoo, niin tietyllä tavalla on tullut uusia juttuja siihen ja on otettu enemmän videopalavereita käyttöön ja tämmöisiä just varmasti niin kuin Elias Martinkaisen tyyppisiä juttuja tuohon totta kai päävalmentajan tyylisiä asioita ja taktillisia juttuja, mikä on ihan ymmärrettävä homma. Kyllä. Miten Mämmi se asian näki? Joo, siis sitä oli vaan sanomassa, että totta kai että niin Elias on ottanut
tosi hyvin ton niinku päävalmentajan homma otti nopeasti niinku lyhyellä varoitusajalla otti vastaan ja niinku hyvin on niinku suorittanut siihen nähden, mitä mäkin kerkesin silloin reenissä käydä niinku Eliaksen se päävalmentajuue silloin kun se alkoi niin kerkesin käydä. Hyvä pössissä oli saman tien ja nyt sitten kun mullakin on tää oma tilanne tässä ton jalkani kanssa, niin on Elias sitten niin kuin jeesannut mua senkin kanssa ton kuntoutuspuoleen ja fysiikkahommia sun muiden puolesta, että niin kuin tosi hyvin ja nopeasti otti kyllä ton niin kuin tontin vastaan. Kyllä. No mutta tiedätkö, pakko kuitenkin nyt kysyä. Toi mun villasukka, paras ystävä, on tullut teidän joukkueeseen myös mukaan. Mitäs Toni on tuonut Tornion Palloveikkojen joukkueeseen? No siis silloin kun TT tuli, mä muistan, että se meni sille, että mä olin tossa, mulla oli se kisojen jälkeen oli se loukkaantumisjuttu ja sitten se tuli johonkin, tuliko se Instagrami vai mihin se, tai johonkin tuli silleen, että tulee juttuja tai pelaaja tai sopimus tulee ja mä ajattelin, että mä en ole kuullut yhtään mitään, että kuka sinne on tulossa. Sitten mä joittikin reeneen jälkeen, mä pistin Odelle, Mäntälälle pistin viestiä, että kuka sinne on tullut. Se Ode sitten, TT, se on tullut tonne reeneihin mukaan. Että ai jaa, okei. Ja sitten eka kerran nähtiin jossakin, taisi olla joku kotipeli, mä tulin käymään hallilla, niin siinä sitten nopeasti morotettiin ja tälleen. Niin. Kyllä mä sanon, TT niin koppiin tuonut semmoista omalaista niin rentoutta ja just semmoisia niin yksilötasolla niin on niin semmoisia niin tulee niin tietoa niin pelaajista, mitä mahdollisesti on tulossa vastaan ja minkä tyyppistä niin juttua tulee, niin kyllä se on niin omalla tavalla varsinkin niin noihin niin valmistautumisiin helpottanut joukkueen tekemistä. Ja tietenkin sitten kun siellä reeneissä jaksaa meitä paimentaa Martikaisen kanssa, niin totta kai se on ollut meille tosi hyvä juttu. Joo, no just. Niin kuin silloin kun oli lähdössä sinne, niin siis se on Suomen johtava futsal-analyytikko. Siis se tietää tuosta pelistä niin ihan älyttömästi ja me todella paljon niin siis käydään niin pelaajia läpi ja peliä läpi ja niin sillä että sillä on niin tuo tietotaito kyllä kohdillaan ja sitten tuo ihan mukavan iloinen persoona, niin se kyllä sehän suorastaan valaisee ympäristöä, että siinä mielessä ihan huippuäijä kyllä, että mä olin niin todella ylpeä siitä, kun kuulin uutisen. Joo, Toni tietää mun numero, mobiilipessä voi laittaa sitten. Asia kunnossa. Miten mä oon kuullut tämän joskus aikaisemminkin? Vielä olisi muutama semmoinen kevyt kyssäri. Minkälaiset tavoitteet sulla on niin tuohon futsal-uraan, joka nyt niin liigatasolla on tietenkin alkuvaiheessa vielä, mitä sä ajattelet tulevaisuudesta? No kyllä se olisi kiva päästä niin kuin jossain vaiheessa niin kokeilemaan niin kuin omaa tasoa tuolla ulkomailla, että jossakin tässä Euroopassa pääsis käymään kokeilemaan, että minkälaista se elämä on niin kuin, siis ammattilaisena, että niin kuin saisi täyspäiväisesti tehdä niin kuin futsalia ja kokea, että minkälainen kokemus se on mutta kyllä mä niin kuin näen, että tässä pitää vielä niin kuin, hommia pitää tehdä todellakin paljon vielä ja kehittymistä on ihan niin kuin jopa niin kuin tällä kotimaisella tasolla, että niin kuin pääsis tässä kotimaisessa liigassa niin kuin ensin niin kuin kokemaan tai kokisi, että pärjäisi niin kuin täällä sen verran hyvin, että voisi sitten kokeilla siipiä tuolla muualla. Mites maajoukkueen arvokisat, kun olet päässyt nuorten
kans kokeilee, niin mitäs? No totta kai se on niinku tavoitteena, että pääsis vielä Suomi-paidan pukemaan päälle vielä niinku tulevaisuudessa, että sinnekin niinku on nähty, niin on otettu jo nuorempia niinku Taneli on käynyt siellä ja Bene Filippo on käynyt kans ja että sinne niinku ovet on sitten auki, kun se aika on ja taso riittää ja se on kans varmasti niinku se nyt niinku tämmöisessä lähitulevaisuudessa niinku muutama vuoden sisään niin on niinku semmoinen niin sanottu niinku välisteppi sitten niinku, jos ajatellaan, että lähtee sitten niinku ulkomaille pelailemaan, niin se olisi tosi hyvä juttu. Kyllä, ehdottomasti se on niin tavoitteet mun mielestä pitää olla korkealla, jos sä aiot olla hyvä, niin turhaan sitä lähtee niin kuin sanelle, että mä lähden kokeilemaan. Mä ikinä oikein ymmärtänyt semmoista ajatusta, niin kuin yleensäkin kilpaurheilussa. Vielä olisi pari kyssäriä. Joo. Me ollaan jokaiselta meidän vieraalta kysytty tähtikentällistä. Eli semmoinen tiimi tai kenttä, kenen kanssa sä oot pelannut tai haluaisit pelata, ihan saat itse valita. Sä oot tietenkin pohjapelaaja siellä, kun se kuitenkin se sun mielipaikka on. On, joo, on. No, kyllä mä niinku semmoinen tyyppi, kenen kanssa haluais vielä joku päivä lähdetään niinku veskarista liikkeelle, niin mä oon kyseisen herran kanssa yhdellä maajoukkueleirillä, niin hän on ollut Eerikkilässä samaan aikaan ja pääsin seuraamaan sitten korttirinkiä vieressä, niin Kankaan Kasperi oli semmoinen persona ja pelaajanakin tietenkin tosi hyvä ja kapteenina painaa tuolla Akaalla menemään, niin se olisi semmoinen kenet mielellään ottaisi tuohon selän taakse kassariksi. Ja jos mä tuossa pohjalla itse heilun, niin mä en tässä mun monen vuoden pelaajasuhetta voi tähän vaan heittää niin sanotusti kaivoon, niin kyllä mä tuon mun haupa-ajan tutkapari ja oman kaksoisolentoni, veljeni paremman puolen, mitä näitä nyt on vuosien aikana tullut, niin otan Mäntylän Oton tuohon toiseksi laituriksi mukaan. Ja sitten jos tuonne toiseen laitaan pitäisi nyt joku heittää. Mä nyt mietin, että lähdenkö mä niinku hakemaan niinku maailmalta jotakin vai sitten tästä niinku omasta, kenenkaan on päässyt pelaamaan, niin kyllä mä heitän tästä maajoukkueesta vielä toisen tuohon, eli nuori lupaus ja varmasti niinku pitkä ja loistava ura hänellä vielä edessä ja pääsi seuraa vierestä niinku pallon kanssa erittäin taitava ja vikkelä kaveri ja osaa tehdä maaleja, niin tuolta meidän 19 maajoukkueesta, niin Pappasen Aaron mä otan tuohon toisiksi laideksi. Mulla on helppo homma tuossa pohjalla sitten vaan pyöritellä peliä. Ja sitten sit tää on yksi semmonen, toi pivottihomma, mä siihen mietin tässä, että otanko niinku jonkun tuttu, että siihen vois vaikka tällä hetkellä kaduissa tykkikauden aloittanut Sylla. Vois olla siinä, mutta kyllä mä nyt lähden hakemaan tuolta maailmalta ihan tuolta Barcelonan kirkkaimmista tähistä, niin mä otan Ferraon tuohon mulle pivotiksi, niin mulla olisi helppo homma, kun mä pistän vaan Paappaselle ja Mäntylälle palloa ja sitten nakkaan välillä Ferraalle pitkään, niin mulla tulee helppo homma. Ei tarvitse pitkiä liukuja paljon tehdä. Ei tarvi, kangas hoitaa vedot tuota kulumista ja tämähän on helppo homma. No niin, kuulostaa hyvältä. Se on Mikko Mämmilä All Stars ja sitä me kunnioitetaan. Tonilla on sitten 3 kovaa. No niin, nämä tulee tästä aika meidän joukkueesta.
Oot tarkkana nyt. tullut. Otetaan nuo velipojat. Anna ohjeet ensin. No muutamalla lauseella. Niin tai sanalla kommentoit, että minkälainen sinun mielestä on tämä persoona. Otetaan nuo meidän Suomen Kaakamon velipojat ensin, eli väriveljekset tuolta Kaakamosta, että otetaan Juhis, eli Täppi ekaan. Täppi. No Täppi on semmoinen voitonhaluinen. Täppi tykkää voittaa ja tosi kilpailuhenkinen niin reeneissä kuin peleissä ja jeesaa ja ohjeistaa meitä muita. Ja jos jotain pelillistä aspektia lähdetään katsoa, niin siis ne Juhiksen pitkät nostot sinne selustaan, niin ei löydy vertaista, mutta kyllä mä Juhiksesta niin päällimmäisenä nostan sen kilpailuhenkisyyden nostan ylös, se jeesaa meitä muitakin. No niin, sitten on Jussi Esko. Eli Önö, Jussi Esko. joukkueen kapteeni. No kapteeni isolla C-llä, ei voi muuta sanoa. Kokemusta löytyy ja tuossa operoi samalla paikalla kuin meikäläinenkin, niin sieltä on tässä viime kauden ja tämän kauden aikana niin muutamia hyviä tipsejä ja just semmoisia niin nostoja jotakin tiettyä pelaajaa vastaan niin on tullut ja kyllähän se niin Önön tommonen niin olemus tuolla kopissa tuo semmoisen tietynlaisen, sieltä tulee ihan hyvää jerryä välillä ja muistellaan vanhempiakin tapahtumia ja sitten mikä Önöltä muistaa, niin sillä tulee tosi hyvin silleen, että se muistaa jonkun vuoden niin just, että jostakin vaikka futsalista kun puhutaan, niin sinä vuonna joku joukkue on voittanut mestaruuden ja kaikkea muuta vastaavaa, niin kyllä Önö on tommosen niin torniolaisen niin kuin, miten sanoisi, merilappilaisen joukkueen niin kapteeni semmoinen niin perikuva. Kyllä. Sitten viimeisempänä meidän herra presidentti, eli Markku Make Tarama. Eli Taramake. Nyt kannattaa miettiä sitten. Joo, mä just alkoin katsoa, että mulla ei hirveästi tilillä on rahaa, että jos mä hirveän roustin tähän heitän, niin ei varmaan tule mitään, mutta Taramake, no ei siis Makehan mitä mäkin olen nyt joutunut tuolla katsomon puolella pyörimään sattuneista syistä tää alkukauden, niin kyllä Make tulee aina jotain jerryä heittämään ja poikien pakettiauton tankkaamaan, kun löpöt on lopussa, että Make hoiti. Sitten tosi niinku ainakin itelle just jos on ollut jotain tämmösiä niinku ei nyt niin sanotusti välttämättä niinkään siihen niinku urheilun tai tuommoisen reenaamiseen aina liity, mutta mitä nyt tässä on näitä muita juttuja, että jos jotkut kengät tai varustesopimukset sun muut, kun meillä kuitenkin on annettu, niin kyllä Make aina niinku vastaa niinku tulee hyvin nopeasti, jos pistää, että nyt on kengät tilattu ja tässä olisi lasku, niin tulee, että tosta noin, että hoidettu. Ja sitten mitä varsinkin tuolla joukkueen WhatsApp-ryhmään tulee, niin saunailtoja odotellessa, että milloin me päästään Taramakeen lanseeraamaan saunailtaan, niin niitä on odoteltu. No niin, kyllä. No niin, sehän kuulosti oikein hyvältä. Mun piti tää kysyä jo aikaisemmin, mutta mä unohdin. Kattelin tuossa, tietenkin tulee seurattua kaikkien joukkueiden somea. Mä tykkään noiden varsinais Suomen joukkueiden AU ja TPK somesta, niillä on hyviä juttuja siellä, niin nyt oli AUlla semmoinen kysymys, tää on pakko ottaa tähän, aina hyviä juttuja kun tulee, niin niitä lisänä, niin kuka on sarjan näätäpelaaja? Eli Futsal liigan näätäpelaaja. Nyt pistit paha. Nyt pitää hetki miettiä. Mä melkein sanoisin, että mä voisin itteni sinne kanssa laittaa, mutta en mä nyt ehkä niinku pahimmassa päästä kuitenkaan ole. Siellä tosi vähän niinku omasta mielestä löytyy liigasta semmoisia niinku kunnon näätäpelaajia, mutta jos joku pitää heittää, niin kyllä mä käännyn tonne Sovon puoleen ja
Korhosen veljeksistä, niin. Korhosen veljeksistä. ehkä. No en tiedä. No kyllä mä menen varmaan Ei, ootan nyt. Kun alan käymään näitä muita joukkoja läpi, niin kun tiedätkö, tosi paljon porukka tekee piilossa semmosia juttuja. No, sitähän tässä nyt vähän niinku haetaan. Niin, mutta... Saanko mä vastata kanssa? Niitä... Saa, tietenkin. Anna sä Toni ensin. Mikko Kytöl. Hyvä hakku. Se on kyllä. Vaikka kunnioitus onkin kova, niin se kyllä velipoikakin aika. Mä edelleenkin muistan se Anderson Suarezilla taisi olla selänsä vieläkin se 67 kiloa, mitä se painaa. Niistä yhdestä finaaleista. Kyllä se taas se kova pelimies. Mutta ei se tarkoita sitä. Pitää osata kaikki pelin lainalaisuudet. Ei siis, kun mä just mietin, että onko tässä... No ei, kyllä mä vaihan. Siis kenen somesta tää oli tää kysymys? Oliko tää Aun somesta. Jos tullut TPKlta, niin olisi mennyt omaan leiriin, mutta siis kapteeni Forström. No niin, loistava vastaus. Hyvä. Pohjapelaajana, niin voin sanoa, että on niinku välillä suoraan sanottu niinku... V-mäinen pelaaja siinä, että se osaa käyttää sitä kroppaa oikein, semmoinen käsien käyttäjä, pikku tökkiminen sun muu, niin se on sillä tasolla, että se on muuhun ehkä kohdistunut niinku pelipaikoista eniten. Mä sanoin, että kapteeni Forström. No niin, ei siinä mitään. Siinä oli tää. Kiitos Mämmille. Aivan mahtava oli päässä juttelemaan. Kiva saada vähän niinku, meillä on ollut aika kokeneita futsal-vaikuttajia. No Kasper Kangas oli ekana, että sitä nyt ei iällisesti voi sanoa niinkään vanhaksi pelaajaksi, mutta kiitos Mämmi älyttömästi, että tulit meidän podcastiin mukaan. Oli mukavaa jutella. Loistavaa, ja muuta paikat mintti. Niin. Joo, sitten mulla on illalla taas tästä kello on nyt, mitä se on. Tässä muutaman tunnin päästä lähdetään taas jumppailemaan tonne Tunteroon ja katsotaanko pojat tulee Torniosta reeneistä hymyissä suilla. Ei se ole niinku yhtään, ei yhtään. Mutta hei, kiitos kans kutsusta, että sai tulla rupaatteleen tänne. Mä sain hyvän tekosyyn lopettaa nämä kouluhommat. No niin, se on Hyvä. Yes. Hyvä, kiitoksia. Palataan asiaan. Yes. No niin. Siinä oli Mikko Mämmilä. Kyllä fiksu ja tommonen niinku todella tommonen niinku realistiset arvot ja tommonen niin kyllä hieno mies ja varmasti on niin taitava ja lahjakas nuori mies, tulee kyllä kova pelimies vielä. Ja onkin jo kova pelimies, mutta vielä tosta kun vielä kasvaa ja saa vuosia taakse, niin huippuäijä kyllä. Joo, ehdottomasti. Loukit vaan, kun sais pois, niin pääsis kunnolla joukkojen mukaan reinaalle, niin sieltähän sitten taas lähtee. No niin, mutta ei kai siinä isommin sitten mitään. Kiitoksia jälleen futsalin johtava analyytikko. Kiitoksia Miska. Kiitos Ep. Kiitoksia. Ja hei, muistakaa, tykätä videosta ja ennen kaikkea tilata sitä, että se auttaa meidän toimintaa huomattavasti. Ja totta kai käykää Instagramissa ja Facebookissa myös katselemassa. Siellä alkaakin olla jo ihan kivasti meillä porukkaa seuraamassa ja tosiaan mahtavaa, että niitä on ja kiinnostaa, niin on huikea mukavaa tätä on tehdä. Mä ainakin tykkään, musta on mukava jutella nyt ihmisten kanssa. Ja kiitoksia totta kai Lapin monipalvelu, taloasema Korkeakoski Kemi ja Jorma Martinmäki Oy yhteistyöstä. Eikä tässä sen kummempaa. Kehitellään seuraavaksi joku pikkujoulujakso tuohon. Niin, kyllä me vielä tälle vuodelle yksi pätkä tehdään kyllä ehdottomasti. Mutta ei mitään. Lähdetään syömään ja sehän alkaa reenitkin sitten. Tehdään harkkarahilla. Kyllä. Palataan asiaan. Kiitos.